No niin. Saatiin viimeksi Onyxki. Vau. Wow. Suuria saavutuksia viime kerralla. Suuria saavutuksia. Suuria vitun saavutuksia. You don't even know. No sit sä haluut mun pokedekseen. Open my fucking dead body. On se, kun mä mukaan liian jääräpäin. Jääräpäin ja sitten yrittäisi voi vittu piatsukin saa varmaan turpaan tuolta saatana, kun se menettäni on vähän helvassa. Niin, I confuse you. Vittu, se ei kestä varmaan totakaan. No ei tietenkään. Miks se nyt semmoista kestäisi? Taklitaan toisemme hengiltä. No, pehmitetään nyt ainakin, jos ei se... Ei me saada sitä tapettua. Eli se tee jotain erittäin fiksua ja filmaattista liikettä. No. Never mind. Nevermind. No joo, sillä on... Se käy niin hitaalla tiimi. Kähmin teistä jokasta tällainen joo. I leave it there. No. Ja myös tonkin. Seuraavaks poisoni. Niin se on vaan puristellut semmosen. Bitch joka otti. Voi vittu. Lopata. Joi. Eli siis mä oon seuraavat 100 rundia. You fucking Jigglypuff puff. Vitussi. Vitussi. Joo. King. What? Joo. Joo.
Niin sitten kun se on attention, niin vittu sitten saman tien saatana kuolee. Joo. Tai sitten sä et vaan siis kertaa kaikkiaan vaan osannu. Joo, mä siis kahmi. Nyt sitten oikeesti mukaan. Joo, on ihan oikeesti. What the fuck are you doing, man? No fucking idea. Joo. Bye bye. Matatata! Vittu. Täs siinä on vähän sekasin, niin saatana oksia sen. Joo. Ihan selvästi. Ja lisää taata. Nyt se osu. Ota säkin vähän siinä. Kiitos. Näkemiin. Take care. Breut. Okei. Okay. No. Ota säkin nyt siitä vähän. Ota säkin vähän siitä. Joo, mä pelaan kovaa, mutta rehellisesti. Ja missä se rehellisyys tulee? En nyt tiedä kanssa. Ja heitäkö sinne joku toisia tilalle? Eihän näitä ketään muuta upata tai mitä. Miks me nyt silleen tehtäis? Siis that is not how you work. Pallo. Ja Pokemoni. Vitutsemani. Jommi kumpi. Mä vedän sulle hornia takin, niin saatana katsotaan tykkääkö siitä. Joo, Pearl Harborin löysi. Jee. Noni. No löysitkö sä villitystä? Tällä kertaa oikein, että niin, että se on normaali. Ja normaali fightingiin. Ja ota sää vaikka sitten tosta. Okei. Okay. Ja sitten forte hellevit. Ja sitten tämä muistan väärin. Nice! Se kustautui heti. Joo siis mun tää mun juttu niin siis väistelee sua niin. Pusti! Se on tiedäkkää sulta. Joo. Ja tää niin kova, että se ei ees enää effect. Ja sitten niinku tulee vaan, että se näet bye bye beautiful. Joo. No niin, no se did a good job. Yes. Ulos pääs! Tuun täältä vitun paikasta. Hei!
Joo, ja sori, väisteltiin noin kaikki tosta noin äkkiä pois alta. Olisin vaan pittuun tuolta luolasta. Joo, mä meen kyllä kohta takas. Ja mä olisin vaan nähnyt tota noin vetää. Mutta joo, vihdoista viimein päästin sieltä vitun luolasta. Olipas niin vitun vaikeaa. Vaikeakin sekin saatana. Mä teen kaikista vaikeaa. Entä sitten? Aivan. Niin, ensi kerralla mennään vielä takas. Katsotaan toi nyt toi alue vielä, että varmaan missä siinä vielä jotain. Mä katson sen, perhän noita koltteja turpaa. Sitten katsotaan tää Laventeli kaupunki. No, me sitten kuitenkin pyöritään ja koitetaan vetää mukaan kaikkia turpaan silleen niin broosti. Muka. Joo. Mutta ensi kertaa.